No niin, pidetään tämä video lyhyenä ja mennään suoraan asiaan. Convoy Finland-ryhmä, joka aikoo perjantaina sulkea Helsingin, on tuottanut viime päivien aikana tahatonta huumoria, kun ryhmän sisällä johtajia on syrjäytetty, kokouksissa on piereskelty mikrofoniin ja koko homma vaikuttaa muutenkin lähinnä kummelilta. Taustalla on kuitenkin vakavampia suunnitelmia, joista sovitaan järjestäjien salaisissa Telegram-ryhmissä ja joista suurella osalla tavan osallistujista ei ole mitään hajua tähän asti. Kun virallinen tapahtuma alkaa perjantai-iltana, osa aktiiveista on suunnitellut jo torstaina ja perjantai-aamupäivän aikana sijoittuvansa lähelle logistiikan kannalta tärkeitä pisteitä. Tapahtuman järjestäjät ovat sopineet, että päämielenosoituksesta kyllä tiedotetaan ennen pitkää poliisille, mutta että nämä salaiset osastot sijoittuvat torstain ja perjantai-päivän aikana kriittisiin pisteisiin muun muassa isojen risteyksien, lentokentän ja sataman sisääntulojen lähettyville ja alkavat blokkaamaan näitä ennen päämielenosoituksen alkamista. Taustalla on ajatus poliisin mahdollisesta saartorenkaasta, jolla päämielenosoituksen pääsy Helsinkiin voitaisiin estää. Ja järjestäjien mukaan näiden aktioiden yksi tarkoitus on aiheuttaa niin suurta vahinkoa ja haittaa virkavallalle, että Helsingin keskustassa ei riitä viranomaisia estämään muita suunnitelmia ja että kaikki muut mielenosoittajat pääsee blokkaamaan Helsinkiä ja sulkemaan Helsingin. Tämän lisäksi ilmeisesti Capitol Hillin kaltainen eduskuntarakennukseen rynniminen on herättänyt kiinnostusta samoissa ryhmissä, mistä tämä yksi Tuomas vahingossa lipsautti julkisessa kokouksessa tietoa. Tässä vaiheessa mä en voi valitettavasti paljastaa mun tietolähteitä tän enempää, koska näissä suljetummissa ryhmissä on vähemmän porukkaa ja tietolähteet helpompi paljastaa ja näitä tietoja tarvitaan. Mutta mä voin kertoa, että tässä ei kyllä olla ajamassa mitään demokraattisia tavoitteita tällä tapahtumalla. Tää järjestäjätaho, jota nyt johtaa Niklas, aikoo siis hyväksikäyttää rankalla kädellä kaikkia hyväuskoisia päämielenosoitukseen saapuvia hölmöjä, jotka eivät todellakaan tiedä, mihin kaikkeen ovat ryhtymässä ja mitä kaikkea todellisuudessa kulissien takana on suunniteltu. No, millä vakavuudella näihin touhuihin pitäisi sitten suhtautua? Voi hyvinkin olla, että on yhtä kämäisesti suunniteltua meininkiä kuin kaikki muukin tähän mennessä. Suunnitelma vaikuttaa myös perustuvan epärealistiselle odotukselle tapahtuman osallistujan määrästä. Ja voi olla, että jos tieto tästä aktiosta leviää tarpeeksi laajalle, niin näillä osastoilla menee pupupöksyyn ja mitään ei sitten tapahdukaan. Silti mä toivon, että viranomaiset on jossain määrin perillä näistä suunnitelmista, koska kyllä tällainen yksittäinenkin hörhö auton ratissa varsinkin on potentiaalisesti myös hyvin vaarallinen, jos hän vain uskoo tarpeeksi vahvasti tähän omaan vaihtoehtotodellisuuteensa ja on valmis tekemään henkilökohtaisia uhrauksia ajamansa asian vuoksi.